Tämä tässä on Kaltevan tehdas, jossa yrityksemme valmistaa roskakatoksia. Roskakatoksemme suunnittelu ja valmistaminen on onnistunut hyvin mahtavan tiimimme ansiosta. Olemme tehneet ostamisesta asiakkaalle helppoa. Maalaamme katokset asiakkaan toivomaan väriin ja toimitamme ne kotipihaan asti. Geometrinen design-tuote Okta on suunniteltu niin sisä- kuin ulkokäyttöönkin, muun muassa ulkotulen tai kukkaruukun telineenä. Oktat valmistetaan kotimaisena käsityönä työllistäen 4H-yritystä. Olemme innokkaita ja rohkeita toteuttamaan uusia ideoita. Kuuntelemme asiakkaitamme. Hyi, kauhea, täällä on kylmä. Ai, asiakkaalla kylmä. Yhteydenpitomme toimii moitteettomasti. Asiakkaalla kylmä? Kylmä? Kylmä. Mitä ihmettä? Ai että on lämpimä. Mitä ihmettä? Kyllä Kaltevalla palvelu pelaa.